Toivon muuri. Mä sain semmoisen viestin, että tällainen hanke olisi mahdollinen, että lähtisitkö mukaan hakemaan, että jos Kaskisiin vaikka saataisiin jotakin. Mä ajattelin, että no en lähde hakemaan. Ei tule mitään mieleen, että mitä se voisi olla. Sitten seuraavana aamuna olikin jo mielessä. No, mä haluan kerätä siis tulevaisuuden toiveita ihmisiltä, että mitä ne haluaa tulevaisuudessa Kaskisilta. Tai mitä Kaskisissa voisi olla tulevaisuudessa ja minkälainen kaupunki tämä voisi olla. Ja semmoisia niin kuin tulevaisuuteen suuntaavia ajatuksia ja sitten ne olisi niin kuin yhdistettynä tämmöisiin savilaattoihin, johon osallistujat saa painaa oman kädenjälkensä. Ja sehän tavallaan niin kuin myös puhuu siitä, että jokainenhan meistä jättää jälkensä. Ja niin. Lähdetään nyt ensi alkuun näistä savilaatoista liikenteeseen ja sitten niistä toiveista, että ne yhdistyy sitten niihin laattoihin. Tulee sitten sana tai kaksi aina sitten, joka kuvaa vähän sitä toivetta, että mitä voisi olla. No se voisi olla semmoinen 5 metriä pitkä. Teokselle on paikka olemassa, että se tulisi tähän rakennukseen, missä me nyt ollaan, niin tämän ulkoseinään tuonne kaupungintalon pihapuolelle. Ikkunarivistön alle, niin sinne sijoittumaan. Toivon muuri. Toivon, että Kaskisiin saataisiin hyvä rautatieyhteys Seinäjoelle ja sille riittävän vilkas henkilöliikenne. Oj, jag hoppas att alla ska trivas i Kaskö och ha det bra och att det inte ska vara några stridigheter. Vill jag inte ha. Jag och Elvira önskar att Kaskö är ett fint ställe att besöka på somrarna. Toivon, että Kaskisissa ei ole kukaan tulevaisuudessa yksinäinen ja että luonto säilyy puhtaana ja kauniina. Ja että Kaskinen olisi semmoinen monikulttuurinen, ystävällinen pieni kaupunki, jonka kaikkien on hyvä tulla ja kaikki ovat tervetulleita. Toivon, että tulisi uusi kartonkitehdas tänne. Se on tämän alueen, että se pysyisi virkeänä. Jag önskar mig hopplopp. Jag önskar en djurpark. Toivon, että unohdetut ja hyljetyt kauniit kaskislaiset talot pihapiireineen saisivat uuden elämän kauniissa Kaskisissa. Ja ihmisten ystävällisyyttä ja kaikkea sitä, mitä täällä tehdään yhdessä. Ihana luonto, ihana meri. Tänne haluaisin tulla haudatuksi. Kaskö grundades för att vara ett centrum, men det har inte fått gå in i sin kallelse ännu. Men i framtiden kommer Kaskö att vara ett livscentrum dit livet flödar in och flödar vidare ut. Minä toivon, että meri Kaskisten ympärillä voi hyvin. En levande trädgårdsstad, omsorg om miljö, kultur på alla möjliga plan, förutsättningar för småföretagare och mångkulturell. Mä toivon, että lapsille olisi tulevaisuutta täällä Kaskisissa, työpaikkoja ja vanhuksille hoitoa ja meri pysyisi puhtaana ja kaikilla olisi maailmassa rauha.
Valoisa, ihmisystävällinen kaupunki on mun tulevaisuuden toive. Kuuluuko mun ääni vai pitääkö mun huutaa lujempaa? Tulkaa lähemmäs, en pure. Tervetuloa tänne Kaskisten kansalaisopiston, no ei voi sanoa uusi tila, kun tämä on vanha tila, mutta se on nyt otettu uudestaan käyttöön kansalaisopistolle. Ja tehtiin sitten sellainen juttu, että nyt kun meillä on Niina Riska, joka on ollut mukana taidehankkeessa ja on tehnyt hienon taideteoksen meille. Niina.
Niina saa jatkaa. Eli tervetuloa kaikille tänne. Tämän teoksen nimi on Toivon muuri, Hoppets mur. Ja mä haluan sanoa kaikille osallistujille, ketkä on ollut mukana tekemässä, niin paljon kiitoksia. On ollut pitkä projekti. Ja kiitokset, lämpimät kiitokset jokaiselle tavalla tai toisella mukana olleille kotijoukoille tuesta ja konsernille erityisesti. Eli meille tässä, ketä ollaan rakennuksen kautta oltu mukana, Värkkäämön porukalle. Kaikille isot aplodit, on ollut tosi kiva tehdä yhdessä töitä sekä niin kuin alusta asti että sitten tämän matkan varrella. Kiitokset! Ja teos on siis sellainen, että saa läheltä tulla katsomaan ja kokeilemaan, löytyykö oma käden paikka. Ja jos ei löydy oma käden paikka, niin sitten voi kokeilla, että mikä sopisi minulle ja jaanko näitä toiveita ja ideoita ja ajatuksia tulevaisuudesta, mitä meillä täällä Kaskisissa voisi olla. Tervetuloa tutustumaan. Teos on valmis. Nyt vaan. Anna tätä pois, kun sä on tällainen. Oi, kiitos. Ja Harri, tuu kuvan mukaan. Tähän kuvaan. Kaikki. Sunkin pitää näkyä. Niin. Ai tossa kuvassa. Mä ajattelin Pirkon kuvassa. Jaa. Kaikki se menee samaan hintaan, kaikki kuvat. Ei jaksa enää. Ei jaksa. Se oli konserni. Joo. Kyllä oli hauska. Meitä oli 14 vähän siinä veliä tuli, mutta 12 koko ajan. Käydä, totta kai mä onnittelen Niina. Mitä tuolla on nyt? Onnea. Onnea tulee joka päivä naapurin näin, vaikka vieressä asutaan eikä koskaan tähän. No niin, se on ollut ihme tänä kesänä. Joo. Aivan omenia teitä ja oli hyvät. Kyllä tulivat illon. Siinä se nyt on. Ehkä semmoinen helpottunut olo, että sai tehtyä ja sai valmiiksi. Onnistumisen olo.
On ollut hieno prosessi kaiken kaikkiaan nähdä, miten ihmiset tekee ja miten ne on mukana ja miten ne on niinku tosissaan mukana ja on jotenkin ihanasti mun mielestä pistänyt likoon omia ajatuksia ja unelmia, haaveita. Mä osaa sanoa, tekisinkö mä mitään varsinaisesti toisin, lähtisinkö tekemään. Kaiken kaikkiaan mun mielestä sujuu niinku hyvin. Asiat eteni hyvin. Tietysti siinä tuli semmoisia vaiheita, että tuli pieniä rakennusteknisiä ratkaisuja eteen ja haasteita, mutta semmoista se elämä on. Kaikki ei suju ihan kirjoitusten mukaan. Ehkä se työn määrä yllätti, että sitä oli niinkin paljon. Mutta tekisinkö samanlaisen projektin uudestaan, niin en tiedä, lähtisinkö alusta asti tekemään. Se on kerran tehty ja tietää mitä sitten olisi edessä, jos lähtisi tekemään, mutta jotakin uutta, jotakin muuta. Kaikkinensa. Työvaiheita oli paljon. Kuinka monta? En osaa oikeastaan sanoa kuinka monta, mutta aina se työ sieltä niin kuin toi seuraavan vaiheen eteen ja välillä oli sillä, että ei ole totta, että pitääkö tätä pohjustaa näinkin monta kerrosta. Että olisin varmaan 10 niitä työvaiheita kuitenkin. No, koskettavaa on ollut mun mielestä niin semmoinen ehkä, mitä mä halusinkin, että se puhuttelee ihmisiä ja herättää ajatuksia. Ja sitten on ollut ihan jännä nähdä, että ihmiset, niitä ehkä vähän harmittaa, kun ne ei enää muista, mitä ne on toivoneet. Ja missähän se mun käsi nyt täällä on. Mutta sitten pystyy samaistumaan useammankin toiveen kanssa. Ja että mä olisin voinut tuonkin esittää, että mä olisin voinut ajatella noinkin, että sieltä löytää, niin kuin moni löytää itsensä sitten noista töistä. Vaikka ei ihan tarkkaan enää muista, mitä tuli sanoneeksi ajatellen.